Taas tälleen. Ei jumala, ei nää kyllä osaa mitään. Ei ne osaa. Noin pitää kyllä laittaa viestiä jonnekin. Nää on ihan mitä sattuu täällä. Hei, kato. Eikö blessaan toi jätkä? Käydään. Hei jätkä. What up? Seuraatko Tuuran tuimia TikTokissa? No, katsotaan. Katsotaan. Blessataanko jätkää vai ei? God damn, seuraa! Me blessataan jätkä. Morjesta, tervetuloa tänne Kirppikselle. Lähdetään katsomaan, löytääkö me täältä mitään. Lähdetään katsomaan. Seuratkaa. Hei, tässä olisi aika kova. Blessaa. Okei. Tää on cool. Tää lähtee mukaan. Me blessattiin tää jätkä. Mulla olisi sulle vielä yksi juttu. Tuuran tuimat. Pano. Nää on kyllä makia. Get blessed.